Mä menen pussiin. Jaiks! Teippi tarttu kiinni väärää paikkaa. Tuhma teippi. Mitä nyt näyttää? Näyttää siltä, jos mulla on jätössä kutumassa jotenkin päässä. Hei, kiltisti nyt! Teippi! Älä tappele mun kanssa. Teippi! Älä tee sitä. Mä nyt tähän väliin vähän esittelen, että mitä mä oon tässä väsännyt koko ajan. Pekkihan me tässä. Eikö tuo on kato semmonen romanttinen 1800-luvun takapuoli tossa? Joo, se oli aika hauska. Tämä on päällä. Oikeesti. Tää näyttää enemmän kiltiltä kuin hamea. Sitten mun pitäis niinku tehdä se ratkaisu, että tarviinko mä vielä niinku jätessäkkiä yläosaa, että kuinka paljon tosta riittää tosta vähän. Kuka sä tarvit jätesäkin yläosaa? Et sä tuu ilman jätesäkin yläosaa. Niin, mutta et tehdään sit niinku tavallaan vyötärökorsetin vaan tosta. Tarvii niinku pisseilyä. Mikä tarkoittaa, että mä vähän frippaan täällä ikkunan edessä. Heh. Mä menen uudestaan jätesäkkiin. Sä näyttäis näin hyvin mun hyvät Mut mä en voi kulkea tälleen kohdalla. Mikset? No kun mä en saada tarvita käsiä niin kuin Nää, pistä miehet kantamaan sun joutua pöytään. Naapa näkyy naapuriin, naapuripojat nauraa. Sama kättä sun aivoista. Voit sä kertoa mihin mä tungen tähän osaan? Jos sä rullaa tälleen ja laittaa teitä. Niin. Voisi jännittää. Sitten sulla on täällä tämmönen niinku häntä. Ei se haittaa. Se voi olla hieno. Mulla on semmonen, että menee ihan rakettiryhmäläiseltä. Joo. Että vois niinku oikein sinne päästä. Vois vaikka koppala. Mä voisin sikkaa se kopparasta. Raivasi kohti kaikki. Musta tuntuu ymmärrän tämän mustan makkaraa. Musta makkara. Ei, mä loppu! Ei, nyt! Mitä nyt voi loppua? En mä tiedä, mut nyt sitä on puolet välissä niinku... Aaaaaa! Irti nyt! Tyhmää! Oon mä oikeesti niin läski, että 9 metrin jesaria kuluu siihen, että mä pystyn sitä kerran vyötäröön tarjoamaan. No nyt mulla on tämmönen revitty rock-tyyli. Liian tyyteen kerran. Kolmonen. Liian pitkä. Liian pitkä käikelpä. Koolaan väri. Onko se samassa suhteessa minusta? Joo. Ihan tarpeeksi. Mistä sä ostit toi jesari? Okei. Risma joutuu siis syytöksiin. Siinä Pea nyörittää. Hän ei ole hyvä tuossa reikään pistämisessä. Koolla on väliä, mutta mä en saa tätä reikää. Olet jättänyt vielä noin. Täällä ne alukset. Joo, mulla on aluksia täällä. Niin se alus. Mitä nää on? Muovit pois, niin olisi ollut vielä vähän astitseksi. Menikö meillä tähän tunti?